No niin, moro moro. Tänään me ollaan saavuttu tänne Myyrmään uudelle skeittiparkille. Ja meillä on tämmönen pieni kisa tulossa täällä tänään mun ja Tibaltin välillä. Tibalt on siellä kameran takana kuvaamassa mua tällä hetkellä. Eli me tullaan valitsemaan täältä parkille yksi obstakkeli ja ehkä noin puoli tuntia aikaa tehdä kaikki kovimmat temput, mitä lähtee siitä obstakkelista. Ja se, kummalla on kovimmat temput siltä ajalta, niin voittaa. Mut ihan näin alkuun, että me ollaan vielä hirveästi ajettu täällä, niin me ajateltiin, että voisi ottaa vähän lämpöä. Niin me jätetään kamera kuvaamaan ja ottaa teille alkuun vähän pieniä klippejä. No niin, eli me aloitetaan nyt tästä pyriksen kohdalta tää lämmittely. Ja tästä tulee nyt pari klippiä teille. No niin, nyt on alkulämmöt done ja nyt aloitetaan tää itse skaba. Ja obstakkeliksi me ollaan valittu tämmönen kumpu tässä näin. Et me valittiin tää siksi, koska tää tuntuu semmoselta niinku just sopivalta ja tässä on tosi laaja toi temppukirja. Ainakin luulisin niin, että tästä voi vetää ihan kaikenlaista. Joo, et eikä aloiteta tää skaba. Siis ideana on se, että 30 minuuttia ehkä, joo, 30 minuuttia voitais ottaa aikaa. Sitten jätetään vaan kamera kuvaa johonkin sivuun ja katsotaan, kuka saa tehtyä, tai kumpi, mä vai Tibalt, saadaan tehtyä parhaimmat temput siinä ajassa. Et joo, eikö haluteta? Liian vasta kantaa. Siis mun skuutti lensi just äsken varmaan johonkin 2 metrin korkeuden. Lähti vähän mopo käsistä. Aumun kantapää. Eli mä en oo ikinä sit aikaisemmin ajanut tää obstakkelia. Tuntuu jonkun verran kantapäissä tää ajaminen. Au!
tää niin flätillä. Laskettiin. Tuli vähän eteen tää, mutta laskettiin. Niin jees, temput oli siinä. Ja me kyllä huomattiin tosi, että toi obstakkeli on aika pieni, että kun lähtee vähän paiskomaan tuollaisia kovempia temppuja tuollaisista vähän pienemmästä obstakkelista, niin tulee aika helposti pohjille ja melkein jopa flätille. Et sellainen tuli huomioon, että meillä kummallakin on varmaan kantapäät ihan hajalla tän skaban jälkeen. Ja tosiaan tällä kertaa te saatte päättää, kumpi meistä voitti. Et kommentoikaa tonne alas, että kummalla oli kovemmat temput, mulla vai Tibaltilla. Ja annetaan tän äänestyksen olla vaikka ehkä viikon päällä. Et viikon päästä me lasketaan, että kummalle tuli enemmän niinku nyt kommentteja ja sitä kautta selvitetään sit voittoja. Et joo, kommentoi alas, kummalle paremmat temput, mulla vai Tibaltilla. Ja kertokaa ihmees, haluatteko te jatkossakin nähdä tämmösiä pelejä, että me vedetään yhteen obstakkeliin kaikki meidän kovimmat temput. Et joo, se olisi kiva tietää. Katsotaan, tuleeko meidän tulevaisuudessakin tällaisia samanlaisia videoita. Että otetaan just yksi spotti tälleen haltiin. Tosiaan, pistäkää sitä kanava tilaukseen, iskekää peukku ja jakakaa tätä videoa vaikka kaverille. Ja ei kai siinä. Nähdään seuraavassa videossa, olisi moro. Moro.